Meillä on monsteri. Moi. Joo, eli eilen tuli meidän ensimmäinen video. Näkyyköhän mua edes, kun mä olin näin. En mä tiedä. Mut siis eilen tuli eka video. Mitä tykkäsitte? Ei mitään tietoa tykkästä. Ei mitään tietoa tälleen. Mut siis ei oo tullut, ainakaan nyt, en tiedä, onko tullut mitään. Elikkä ei oo kommentteja tullut, että... Ja silleen, no ei sitä varmaan edes nähnyt monet, mutta silleen, että... Tadaa. Tadaa! Vähän semmoista siitä karjahmista. Kyllä. Ja no mitäs me kerrot tässä nyt? Mä oon Vilma. Niin. Ja mä oon sitten Sara. S-A-R-A, ei S-A-A. Eli ei kahdella A-lla. Jep. Ja Ei kun kaikki sekoittaa, niin pakko aina. Ja silleen, ja me ollaan todellinen katastrofi. kyllä. Joo. Että mehän ensin tehtiin semmonen oikein, että me esiteltiin itsemme ihan kunnolla silleen, mutta sitten me ajateltiin, että ei se ole meidän juttu. Ei se ei ollut semmonen aito. Ei. Se oli vähän semmonen... Ketä noi on? että ei tunnistettu itseämme silleen, että... Meidän oli tarkoitus mennä kavereiden kanssa jonnekin hilluun, mutta Ne lemppas. ne nukkuu. Niin, tähän aikaan ja kello on 6:50. Isot pojat nukkumaan saa. Huhhuh. No kato, pikukkonen meni jo. Mhm. Mut siis, joo. Eli nyt kun mä vielä muistan, niin ehdotelkaa mitä te haluatte. Meidän tekemään. Niin. Että haasteita antaa tulla. Me ollaan aika valmiita kokeilemaan kaikkea kivaa, mikä saattaisi teidät saada nauramaan, koska... Mehän ollaan niin naurettavia. He. Silleen päättävät. Kyllä. Niin. Silleen. Eli tässä on nyt vähän tämmönen tylsyyden aristaminen. Joo. No, mitä te olette tehnyt viikonloppu? Ensimmäinen viikonloppu, jos teillä alkoi koulu tällä viikolla, niin meillä ainakin alkoi Joo. koulu tällä viikolla jo. Nytten sitä vietetään. Tykkäsittekö mennä kouluun? Mä en. En yhtään. Mäkään en tänä vuonna tykännyt. Joo. Silleen. Ja en tiedä. Mä menen kampaajalle kohta. Mä leikkaan semmoset lyhyet hiukset. En tiedä. Mut siis niin. Viimeistä kertaa onko nää hiukset mulla. En mä usko. Meillä saattaa tulla aika monta videoa nyt. Tästä innostuttiin. Näiden videoiden tekemisestä. Et kattoo miten Onnistuu. ja lähtee. Sori, ei saisi juo videolla, mutta... Jano! Ei, mutta kun me odotettiin niitä meidän kavereita tosi pitkään, silleen nyt ne lemppasti. Piip. Joo. Ja kohta me varmaan ruvetaan koneelta kattoo ringiä. Näin mä ajattelin tehdä. Joo. Joo, sitten nittaa. Sitä vois kuvata kun meikäläinen. Tai Vilma. Niin. Ja kerrottaisiko vielä jotkut pikkujutut meistä? Mitäs? Kerrottaisiko? Uskalla. Ei kerrota vielä. Ei vielä. Hyvää saa odottaa. Mutta Joo. hyvää... Ehdotelkaa. Kyllä. Ja hyvää iltapäivää ja työtä teille. Viimeisiä näitä viikonloppuja. En tiedä. Hyvää viikonloppua kaikille. Piti sanoa eilen jo, mutta... That's Joo. it. Ja tästä sitä. Maista tätä. Ihanaa, Elli on ihanaa. No. Hullu. Älä pärise. Hullu.
Hullu. Ei ole hyvä yhdistelmä Monsterin kanssa. Ei ole, ei yhtään hyvä. Tässä näette lopputuloksi. Siinä on Vilman aivan ihana koira. Se on vain hepsä. Se on mun paras kaveri. Rauhoitu! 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 Älä päris. Jonne. Hullu. Hullu. Ringlöissejä! Hullu. Joo, että hyvää viikonloppua vaan teillekin. Mekin ei ole mitään hauskaa. Kyllä. Kuten huomaatte. Hyvät viikonloput. Skål! Ei Vilmalle. Ei Vilmalle.